Uudistuva Delfoi-metodi. Delfoi on metodihybridi. Delfoi on menetelmien monikärkiohjus, hybridi ja eklektinen metodi, jota käytetään sekä kvantitatiivisesti että kvalitatiivisesti. Saksassa ja Japanissa on toteutettu teknologiaennakointeja, joihin on osallistunut jopa tuhansia panelisteja. Tällä videolla keskustelevat asiantuntijat ovat laadullisen tutkimuksen ja keskustelevan Delfoi-variaation harjoittajia, vaikka kaikilla on kokemuksia muistakin lähestymistavoista. Delfoi soveltuu sekä tieteelliseen tutkimukseen, nelikentän yläosa, että toiminnalliseen kehittämiseen, nelikentän alaosa. Delfoi-yhteisön ja koulutuksen piirissä on haudattu viimeisten vuosien ajan keskimäärin 1-2 väitöstä vuodessa. Samanveroisesti Delfoita on käytetty instituutioiden ja organisaatioiden pragmaattiseen kehittämiseen. Pelkästään eDelfi-verkko-ohjelmistolla toteutetaan vuosittain yli 100 suomalaista ja kansainvälistä Delfoi-projektia, joissa Delfoi on joko tutkimuksen tai kehittämisen päätyökalu. Projektien kirjo ulottuu kansallisista ennakointihankkeista yksittäisten yhteisöjen strategisten vaihtoehtojen ja valintojen tutkimiseen. Videolla esitellään ensin Delfoi-prosessin keskeiset vaiheet ja sen jälkeen asiantuntijapuheenvuorojen ja yhteenvetojen kautta 5 tärkeintä Delfoi-elementtiä. Lopuksi Delfoi sidotaan kevyesti tieteen filosofisen tradition tavalla, jossa korostuvat menetelmän yhteisölliset, dialogiset ja pedagogiset piirteet. Videolla on kuvassa ja äänessä 5 Delfoi-eksperttiä, joilla on kokemuksia kaikilta menetelmän nelikentiltä. Keskustelussa painottuu oikealla ylhäällä olevaan vihreään nelikenttään sijoittuva tiedeperustaisen menetelmän käyttö. Videolla keskustelevat Delfoi-metodistit aakkosjärjestyksessä. Antti Kauppi, Metodix Oy:n hallituksen puheenjohtaja, erityisalana koulutuksen ja organisaatioiden arviointi, kehittäminen ja tutkimus, sekä pehmeä systeemimetodologia organisaatioiden oppimisen välineenä. Osmo Kuusi, What Futures Oy, Turun yliopiston tulevaisuuden tutkimuskeskus, dosentti, Argumentative Delphi-konseptin kehittäjä ja menetelmän Grand Old Man. Kuusi on manageroinut useita kansallisia Delfoi-tutkimuksia. Hannu Linturi, Metodix Oy:n toimitusjohtaja, oppimisen ja menetelmien kehittäjä ja kouluttaja, eDelfi-ohjelmiston konseptoija sekä useiden kansallisten Delfoi-tutkimusten manageri. Petri Tapio, professori, Turun yliopiston tulevaisuuden tutkimuskeskus, Delfoi-menetelmän ja Disaggregative Delphi Analysis-metodimallin kehittäjä, joka on manageroinut useita kansallisia ja kansainvälisiä Delfoi-tutkimuksia. Jukka Vepsäläinen, erityisasiantuntija, opetushallitus, osaamisen ennakointifoorumin manageritoimija, ennakoinnin, hallinnon ja aluesuunnittelun asiantuntija, jolla on laaja kokemus valtion ja aluehallinnon kehittäjäyksiköistä. Aloitetaan Osmo Kuusen ja Jukka Vepsäläisen pohdiskelulla siitä, mikä Delfoissa on olennaista. Puheenvuorojen jälkeen seuraa Delfoi-prosessin kuvaus, jonka jälkeen siirrytään vaiheittaiseen tarkasteluun. Tämä video koostuu siis asiantuntijakeskusteluista ja puheenvuoroista sekä niiden pohjalta tehdyistä yhteenvedoista. Keskustelu- ja haastatteluosuudet on merkitty sisällysluetteloon sinisellä. Metodivaiheet on jaettu 5 osaan: manageri, paneeli, kysely, kierrokset ja analyysi, joiden kautta menetelmän keskeiset piirteet ja vaiheet kuvataan. Videon alussa on yleiskuvausta metodista ja lopuksi tulevaisuusorientoitunutta ja filosofista menetelmäasemointia. Delfoi-metodia voi luonnehtia kysely- tai haastattelumuotoiseksi tutkimustekniikaksi, jossa ohjatun vuorovaikutusprosessin kautta pyritään kokoamaan ja kehittämään asiantuntijoista kootun ryhmän eli paneelin jäsenten tietoa ja ymmärrystä tutkittavasta ilmiöstä. Prosessin tavoitteena on paneelin yksimielisyys eli konsensus silloin, kun tavoitellaan kestävää perustaa rationaaliselle päätöksenteolle. Rationaalisuuden takaa se, että asiantuntijapaneeliin valitaan monipuolinen ryhmä erilaisia eksperttejä, joiden lähtökohdat ja näkökulmat poikkeavat toisistaan. Samanmielisyys ei synny automaattisesti, vaan siihen päädytään parhaan argumentin periaatteen kautta. Toinen ja Suomessa käytetympi reitti kulkee dissensuksen kautta. Panelisteja ei ohjata konsensukseen, vaan keskitytään tuottamaan mahdollisimman hyviä argumentteja erilaisten tulevaisuuksien puolesta ja vastaan. Oletuksena on monikollinen tulevaisuus,
joka kartoitetaan niin, että siltä pohjalta on mahdollista kirjoittaa useita mahdollisia tulevaisuuden käsikirjoituksia. Kumpikin Delfoi-variaatio, saman versus monenmielisyys, on hyödyllinen, kun tutkittava ilmiö on kompleksinen tai kun halutaan tutkia sellaista asiaa, jota on hankalaa tai arkaluontoista käsitellä muulla tavoin. Erityisen hyvin Delfoi soveltuu erilaisten tulevaisuusvaihtoehtojen argumentatiiviseen tutkimiseen, mikä onkin tämän videon pääkohde. No Delfoi erikoisuus tai erikoisasema on siinä, että se on yksi selkeästi tulevaisuuksien tutkimuksen piirissä kehitetty menetelmä, eli Rand-yhtiön piirissä jo tuolta 1950-luvulta. 60-luvulta lähtien on kehitetty tätä Delfoi-menetelmää, mutta se on toki muuttanut sitten vuosien varrella paljonkin luonnettaan. Se aikaisemmin lähti tämmöisestä konsensustyyppisestä ikään kuin yksimielisyyttä tavoittelevan komitean ideasta. Ja sitten hyvin tärkeä käänne oli se, että tuli tämmöinen policy-Delfoi-konsepti, joka mahdollisti sen, että tutkitaan monia mahdollisia tulevaisuuksia tai itse asiassa voidaan ikään kuin puolustaa jotakin erityistä näkökulmaa. Ja tätä kautta Delfoi lähestyi sitten toista tulevaisuuksien tutkimuksen selvää, eräänlaista, voisiko sanoa jopa paradigmaattista tai kaikkein tärkeintä menetelmää, joka on skenaariomenetelmä, jossa taas sitten tutkitaan vaihtoehtoisia mahdollisuuksia tulevalle kehitykselle. Ja toki on sitten monia muita menetelmiä, on tulevaisuusverstaita ja heikkojen signaalien etsintää ja tietyllä lailla voidaan sitten ajatella, että tämä mallintaminenkin eri muodoissaan, niin toki voidaan lukea tulevaisuuksien tutkimukseen. Delfoissahan on pohjimmiltaan kysymys siis keskustelun ja ajattelemisen tai tulevaisuuskeskustelun ja tulevaisuusajattelemisen organisoinnista ja systemaattisesta toteuttamisesta. Että siinä mielessä niin nyt ei ole kyse kauhean uudesta asiasta, että onhan hallinnossa aina, niin kuin muuallakin, niin käyty keskustelua ja käydään jatkossakin. Mutta se on tietysti ollut, kun kvantitatiivisessa tutkimuksessa voi tehdä tietysti sitä tulevaisuustyötä ja ennakointia vaikka yksinäänkin tilastojen ja tietokoneen kanssa jossain kammiossa, mutta tässä laadullisella puolella erityisesti on ominaista se, että siinä on aina mukana tai pitäisi olla mukana joukko ihmisiä, usein isompikin joukko ihmisiä, niin silloin tulee olennaiseksi niin kuin se, että miten se kommunikaatio ja ihmisten välinen keskustelu ja yhdessä ajatteleminen, että miten se järjestetään ja organisoidaan. Sitäkin on tietysti aina tehty, mutta ennen vanhaa se oli tietysti aika työlästä, kun piti niin kuin pelata papereiden kanssa ja tällaisten kutsua ihmisiä kokoon ihan fyysisesti. Nyt sitten uusi tekniikka on tietysti tuonut tähän uusia välineitä ja siinä mielessä niin työ on helpottunut, että Delfoi, varsinkin nämä uudet Delfoin sähköiset, digitaaliset, virtuaaliset välineet, niin on helpottanut sitä, että voidaan käydä tällaista keskustelua organisoidusti, systemaattisesti ja tieteen teon pelisääntöjä noudattaen, niin kyllä varmasti on käyttöä Delfoilla hallinnon tulevaisuusajattelussa. Yksi vahvuus on se, että se pystyy vetämään ikään kuin keskustelun monenlaisia tahoja tai tämmöisiä erilaisilla intresseillä toimivia ryhmiä. Ja tällä lailla se mahdollistaa tämmöisen, mitä voisi kutsua nimellä commitment
reasonability. Eli siis se, että me ikään kuin pystytään löytämään, niin kuin komitea esimerkiksi työskentelee, niin komitea pystyy löytämään semmoisen jonkunlaisen yhteisen näkemyksen, jonka takana sitten voisivat kaikki seisoa, jota nyt esimerkiksi sanotaan tässä sote-uudistuksessa olisi pitänyt vielä paljon niin kuin paremmin pystyä rakentamaan sen sijaan, että me ikään kuin yksi esittää voimakkaasti kantansa ja sitten toiset tyrmäävät sen jollain perusteella. Ja toki niin kuin Delfoilla on sitten mahdollisuus myöskin edistää näitä kahta muuta niin kuin järkevyyden muotoa, eli on mahdollisuus joitakin asioita jopa ennustaa, eli tästä voidaan käyttää nimeä prediction reasonability, eli jotkut, vaikka niin lähiajan tapahtumat, niin voidaan, se, joka nyt ei ehkä ole niin Delfoille tyypille, mutta sen sijaan se toinen, eli tämmöinen vaihtoehtojen tunnistamisen reasonability, eli josta käytetään englanniksi nimeä option reasonability, eli se, että me tehdään tämmöinen kartta, jossa mahdollisuudet on avattu, niin siihen Delfoi soveltuu varsinkin hyvin, mutta erityisesti ehkä kannattaisi korostaa näissä vaiheissa tätä sitouttamisen ja ikään kuin yhteisen sitouttamisen rakentamista tätä kautta. Jos jatkaisi tuohon vielä, niin tämä sitouttaminen on siinäkin mielessä tärkeää, että ja varsinkin tällaisissa poliisidelfoissa ja ehkä niin kuin yhteiskunnan niin kuin hallinnon tulevaisuus työssä, että puhdasta tutkimusta voi tutkija tietysti tehdä niin, että tutkii tietyn asian ja päätyy tiettyihin loppupäätelmiin, mutta että hallinnossa ja yhteiskunnassa pitäisi tietysti, ja niin kuin kunnon tulevaisuuden tutkijakin pitäisi tehdä, että homma päätyy siihen, että asioita myös tehdään ja toteutetaan, niin siinä mielessä tämä sitouttaminen on palvelee myös tätä ikään kuin tätä jatkoprosessia, jos Delfoissa on saatu sitten näitä osapuolia mukaan. Ja tyypillisesti sitouttaminen liittyy sitten, tai sitä pitää edeltää tämmöinen niin kuin vaihtoehtojen tunnistamisen ja juuri skenaarioiden ja näiden vaihe. Eli me tavallaan avataan se mahdollisuuksien kenttä, tämmöinen, josta voidaan käyttää nyt nimeä tulevaisuuksien kartta. Ja sitten me ikään kuin etsitään tämmöinen sitouttamisen tiekartta tai roadmap, joka on niin kuin mielekkäin tässä ympäristössä. Delfoi-prosessin vaiheet. Delfoi-prosessin peruskulku kuvataan diagrammissa. Lähtökohtana on tutkimuskysymyksen tai kehittämistarpeen herääminen, jonka tutkija tai tutkijaryhmä ottaa tutkittavakseen. Kuten alussa todettiin, Delfoi sopii avoimiin ja monimutkaisiin tutkimusasetelmiin, joiden sisältö tai ratkaisu on vielä tuntematon, ja siksi tärkeää saattaa moninäkökulmaisen keskustelun kohteeksi. Delfoi-prosessissa avainrooli on Delfoi-managerilla, jonka tehtävä ensivaiheessa on rajata ja tavoitteistaa tutkimuskysymys yhdessä mahdollisen tutkimustilaajan kanssa. Manageri tai manageriryhmä suunnittelee, toteuttaa ja raportoi tutkimuksen. Nämä tehtävät ovat kutakuinkin samat kuin perinteisellä tutkijalla. Ero on kuitenkin siinä, millä tavalla manageri toimii itse prosessin aikana. Managerin työkaluja ovat kysely ja paneeli, joita seuraavaksi kuvataan. Ilmiön tutkimiseksi manageri kartoittaa siihen liittyvät asiantuntijuudet ja asianosaisuudet. Kun ne on selvitetty, rekrytoidaan mahdollisimman sitouttavasti paneeli, eli ryhmä ilmiöön perehtyneitä asiantuntijoita. Paneelin tärkein ominaisuus asiantuntijuuden ohella on moniäänisyys. Se tarkoittaa kollektiivista kykyä tarkastella ja kommunikoida ilmiön tulevaa kehitystä monen tulkintakehyksen ja intressin kautta. Ennen kuin panelistit kutsutaan mukaan sähköiseen paneeliympäristöön, managerin pitää rakentaa yksi tai useampia tulevaisuuskysymyksiä. Kun kysymykset tähtävät tulevaisuuteen, jolla ei ole vielä totuusarvoa, ne muotoillaan niin, että panelistien näkemykset jakautuvat ilman, että mitään vaihtoehtoa nostetaan toisen edelle. Hyvät kysymykset ovat avoimia, kiinnostavia ja mielipiteitä jakavia. Ne houkuttelevat vastaamaan ja myös perustelemaan omia vastausvalintoja. Kun manageri kutsuu panelistit vastaamaan kyselyyn, käynnistyy ensimmäinen Delfoi-kierros. Panelistin vastaus koostuu kahdesta osasta, joista ensimmäinen on tyypillisesti asteikkovastaus, ja toinen perustelu tälle skaalavalinnalle.
Panelistit saavat managerin säätelemällä aikataululla näkyviinsä reaaliaikaisesti myös muiden panelistien vastaukset, joita he saavat myös kommentoida, samoin kuin he voivat muuttaa omia alkuperäisiä vastauksiaan koko vastaamisajan eli kierroksen. Useimmiten Delfoissa toteutetaan kaksi tai useampia kierroksia, jolloin myös kysymykset evaluoituvat prosessin aikana. Tyypillinen yhden kierroksen kesto on 2 viikkoa. Uudet kysymykset nostetaan edellisen kierroksen kommenteista ja argumenteista, minkä takia kierrosten välillä on muutaman päivän tai viikon mittainen väli, jotta managerit ehtivät analysoida tuloksia ja valita uudet kysymykset. Viime vuosina on lisääntynyt niin sanottu real-time Delphi, jossa kysymykset ja vastaukset ovat reaaliaikaisesti avoinna koko kierroksen. Real-time Delphissä järjestetään vain 1 kierros, miksi se on suomennettavissa 1 kierroksen Delfoiksi. Kierrosten välillä ja lopuksi tuloksia analysoidaan ja tieto jaetaan myös paneelin käyttöön. Tutkimusraportin sisältö voi vaihdella tulosten kuvauksista, toiminta- ja päätösehdotuksiin ja diskurssianalyyseistä skenaarioihin. Katsotaan ja kuunnellaan ensimmäisenä, mitä mieltä menetelmäasiantuntijat ovat managerin tehtävistä ja siitä, miten Delfoi-manageri eroaa tavallisesta tutkijasta. Eli manageri on minusta tässä prosessissa todella keskeinen. Se ikään kuin pitää sen ryhmän hallinnassa. Ja voisi sanoa, että tämmöinen managerin luovuus näissä käytännön proseduureissa on aina niin kuin hyvin ratkaiseva. Ja tällähän tämä eroaa juuri niin kuin somesta, että managerilla on vahva rooli. Pitää tietysti olla jollain lailla kyvykäs niin kuin organisoimaan keskustelua ja ihmisten välistä kommunikaatiota ja tämän tyyppistä. Ja ehkä tänä päivänä vielä niin kuin ikään kuin digitaalisesti. Et se on musta niin kuin, nimenomaan, jos ajatellaan sitten akateemista tällaista toimintaa, niin tämä tietynlainen tasapuolisuuden tai kriittisyyden, myöskin itsekriittisyyden kysymys on kyllä aika keskeinen. Mä oon itse asiassa sitä mieltä, että kyllä Delfoi-managerin pitää hallita sen substanssi myös. Jos ei hallitse, niin pitää opetella. Niin. No, siinä on, mun kokemukseni on se, että on hyvä tietenkin niin kuin tuntea yleisellä tasolla tätä. Mutta sitten jos sä oot jonkunlainen huippukehittäjä sillä alueella, että sanotaan, kun mä oon tehnyt terveydenhuollon tulevaisuuden geenitekniikan juttuja, niin siinä on tietysti se, että sit sä oot jo niin kuin linnoittautunut tyypillisesti johonkin tavallaan katsomustapaan, joka ei ole ihan paras mahdollinen lähtökohta managerille. Eli managerin pitäisi olla niin kuin siinä mielessä joku nuori tyyppi, joka tulee sinne alalle, joka on niin kuin oppimishaluinen, joka haluaa niin kuin ikään kuin oppia kaikilta edellisiltä jotain. Niin semmoinen on ehkä jollain lailla musta, niin kuin, ja siinä mielessä just nämä väitöskirjan tekijät tietenkin on aika sopiva ryhmä. Joo, mä ajattelin kans, jäin vähän keskeitä, ajattelin lisätä, että ei tarvi kuitenkaan olla mikään Suomen paras tai huippu. Oppimishaluinen pitää olla. Tämä on hyvä kuvaus. Täällä koulutuksessa tulee kyllä jatkuvasti esiin se, että meillä voi sanoa, että pääsääntö on, että sä lähdet tutkimaan jotain ilmiötä, joka kiinnostaa sua, mutta josta sä tiedät jotain. Ja se, että sulla on jo siitä valmis mielipide. Ja sun on hyvin vaikea lähteä tekemään joskus sitä kyselyä sen takia, että sä niin kuin vastakarvasta kysymystä haluaa esittää. Ja se silloin helposti johtaa siihen, että paneeli valitaan. Valitaan sen koulukunnan juuri puitteista. Niin missä kulkee sitten raja, mitä ei voi tehdä? Missä on ikään kuin niitä asioita, joissa manageri muuttuu liian hyökkääväksi tai innokkaaksi tai manipuloivaksi? No sehän liittyy tähän anonymiteettiin niin kuin vahvasti. Että sitten siis se kaikkein niin kuin suurin tavallaan rikos on minusta se, että käyttää
niin kuin anonyymisti esitettyjä juttuja julkisesti nimellä, ellei joku ole antanut suostumusta. Koska sitten voi tulla sellaisia tilanteita, ja minulla on kokemustakin siitä, että tulee ihan erilainen vastaus kasvotkain, ja niin kuin silloin kun ollaan vaikka jossain seminaarissa puhumassa siitä asiasta. Ja se on se ideakin tietysti. Kyllä. Tässä on tämä luottamuksellisuus. Freimi, niin siitä pitää kiinni. Minusta niin kuin manageri ei voi olla itse panelisti. Eli se voi olla niin kuin tämmöinen ärsyttelijä. Mm. Siis se voi olla argumenttien esittäjä. Mutta siis se, että se sitten kirjattaisiin. No se on tietysti mielenkiintoinen kysymys sitten, että jos pannaan ikään kuin arvioitavaksi sen managerin niin kuin väite. Niin siinä mielessähän se sitten on kyllä panelisti eräällä lailla. Meillähän oli tuolla opetushallituksen tässä yhdeksän Delfoi-kierroksen, kun oli ennakointiryhmiä ja jokaiselle rakennettiin oma paneeli, niin tällä kyseisellä ennakointiryhmällä eli paneelilla on sitten tällainen ennakointiasiantuntija, eli meidän yksikön ihminen, joka siis oli rakentamassa tai hyvin suurelta osin itse rakenti sen paneelin. Niin sitten kun koitti H-hetkiä, avattiin se paneeli, niin ihmisillä oli suuri halu mennä, kun he kuuluvat siihen ennakointiryhmään, niin osallistua siihen paneeliin myös itse. Totta kai, koska noin oli itse rakentanut sen ja se oli hyvin mielenkiintoista ja muuta, mutta sitten tehtiin kuitenkin sellainen päätös tietenkin, että ei osallistuta siihen. Niin kanssa niin, että tämä on tietysti veteen piirretty viiva, että jos managerin pitää kuljettaa sitä prosessia ja rakentaa jatkokierroksia, jatkokysymyksiä, niin ei ole täysin, on mahdotonta niin kuin olla koskematta siihen asiaan. Liberatiivisen demokratian niin kuin tarvitsema fasilitaattori ja keskustelu niin kuin organisoija enemmän kuin sellainen, joka ottaa kantaa siihen itse asiaan sisältöön. Toki asiat, mitä kysytään paneelilta, on sinänsä saattaa olla hyvinkin arvosinnonnaisia. Sitten jos on suljettuja kysymyksiä, niin vastausvaihtoehtojen luomisessa täytyy olla erityisen tarkkana. Mutta itse näkisin niin, että pikemminkin tehtävä on niin kerätä niin kun ihmisiä siihen keskusteluun ja yrittää saada vähän erilaisia näkemyksiä, jos siellä unohdetaan joku näkemys. Siinä keskustelun tuoksinnassa joku piipittää siellä jotain pientä argumenttia, joka saattaisi olla kuitenkin hyvin kiinnostavaa ja relevanttia aiheen kannalta, niin se voi, semmoista voi nostaa, että semmoista niin kuin jalkoihin jäävien ihmisten niin kuin tukemista siellä voi tietysti ehkä jonkin verran tapahtua ihan vaan sen keskustelun tasapuolistamisen niin kuin nimissä. Joo, sen näkisi. Mm-hmm. Ja sitten se tärkeä oli ehkä vähän sama, mitä Osmo sanoi tuossa, että se täytyy niin kuin olla valmis löytämään jotain muuta kuin mitä etsii. Et se on semmoinen tieteellisen toiminnan perusprinsiippi, että ei lähdetä todistamaan jotain sillä, että nyt saadaan tämmöisellä paneelilla todistettua joku oma näkemys oikeaksi. Se on se tärkein. Tähän Osmo vielä kommentti, että musta se just, että siellä on ikään kuin se keskustelukäynnistäjä, on kuitenkin joku muu kuin itse. Mm-hmm. Et ainakin siis tässä vaiheessa, että ehkä niiden kierrosten välillä, jos siellä on erillinenkin toinen kierros, niin sitten jollakin lailla voi, jolloin se on niin kuin selvästi ikään kuin managerin vaihe. Mutta siinä, niin kuin sä sanoit, niin just tämä heikon tukeminen tai niin kuin ikään kuin sen vahvistaminen sitten, niin se musta tuntuisi todella hyvältä. Yhteenvetona voidaan todeta, että managerin toimenkuva on tavallista tutkijaa aktiivisempi suhteessa sekä tutkimusprosessiin että tietolähteisiin. Erojen tietoopillinen perusta on se, että tulevaisuudesta ei ole varmaa tietoa. Erojen tietoopillinen perusta on se, että tulevaisuudesta ei ole varmaa tietoa, jolloin paljon painoa tulee sille, että tunnistetaan, tutkitaan ja keskustellaan erilaisista vaihtoehtoisista perustelluista tulevaisuuksista. Delfoi Manageri on keskeinen fasilitaattori, jonka toiminnasta riippuu, kuinka hyvin siinä onnistutaan. Managerin ei tarvitse olla valmiiksi tutkittavan ilmiön asiantuntija, mutta hänen pitää perehtyä siihen, jotta osaisi rakentaa asiantuntijapaneelille hyvät kysymykset ja riittävän orientaatioperustan. Perehtymisessä auttaa asiantuntijoiden haastattelu,
joka kaikkiin panelisteihin ulotettuina voi muodostaa myös koko ensimmäisen kierroksen. Delfoissa on vakiintunut tapa muodostaa paneeli niin, että siinä on ilmiön kattavat asiantuntijuudet ja intressit mukana. Näiden kahden muuttujan avulla muodostetaan matriisi, johon panelistit sijoitetaan, eli heidät valitaan siten, että kaikki olennaiset asiantuntijuudet ja asianosaisuudet ovat paneelissa edustettuina. 3. Manageri tai manageristo muotoilee tarkasteltavan ilmiön teemat ja yksittäiset kysymykset. Se on taitolaji, johon kannattaa käyttää aikaa, sillä inspiroiva kysymys motivoi panelisteja. 4. Panelistien kutsuminen ensimmäiselle Delfoi-kierrokselle on kulminaatiopiste, jossa siirrytään valmistelusta, paneeliympäristön ja kyselyn luominen sekä panelistien valinta ja informointi toimintaan. Samalla managerin tehtäväkuva muuttuu fasilitoivaksi ja tiedottavaksi. 5. Manageri seuraa kierroksen kulkua ja osallistumista ja kommunikoi paneelin kanssa tilanteen mukaisesti. Kierroksen kulussa voi käyttää etukäteen suunniteltua prosessidramaturgiaa, jossa hyödynnetään osapaneelien erilaisuutta, mutta myös keinoja avata ja sulkea kysymysten ja vastausten näkymiä. 6. Delfoi-kierroksen ja kierrosten lopussa aineisto analysoidaan tutkimustehtävän ja tavoitteen mukaisesti. Keinoina voidaan käyttää sekä kvantitatiivisia että kvalitatiivisia analyysimenetelmiä. Kierrosten välissä edellisen kierroksen aineistoa kierrätetään uuteen kysymyksen asetteluun. 7. Analyysit jalostetaan esityksiksi ja tutkimusraporteiksi, joissa voivat painottua toisaalta erilaiset tulevaisuuden käsikirjoitukset eli skenaariot ja toisaalta päätöksentekoa valmisteleva vaihtoehtojen punninta ja siihen perustuvat toimenpideehdotukset. Managerin erityinen taito on saada paneeli metaforisesti soittamaan ja soimaan yhdessä. Kiinnostavilla tulevaisuuskysymyksillä, toisiaan inspiroivilla panelisteilla ja motivoivalla prosessilla solistisesta asiantuntijajoukosta saadaan kehittymään oppiva, kehittyvä ja kehittävä soitinryhmä. Ideaalitilanteessa paneelin jäsenet pölyttävät avoimesti ja anonyymisti aikaisemmin oppimaansa ja tulevat samalla käynnistäneeksi yhteisen oppimisprosessin, jonka tunnusmerkki on kierrosten aikana muuntuva ja kehittyvä tiedonmuodostus, jossa argumentointi ja dialogi on runsasta. Kuunnellaan, mitä asiantuntijat sanovat paneelista. Alle 35 on aika niin tyypillinen, että harvoin niitä on, siellä on yli 50 ihmistä. Sitten on tietysti se on niin eri asia, sit, jos haetaan vähän semmoista syövityyppistä paneelia. Että se ei oikeastaan niin kuin, ei ole ideaalikokoa, vaan se ideaalikoko on suhteessa siihen, että mitä sillä haetaan, mikä on sen koko tutkimuksen tarkoitus. Näin mä sen niin kuin näkisin. Että asiantuntijuusmatriisi pitää toki tehdä, niin kuin, että saadaan kattavuus siihen. Meidän ei haeta niin kuin edustavuutta, vaan kattavuutta tai näkemysten peittoa sillä tavalla, että me kerätään erityyppiset intressit ja näkemykset siihen niin kuin pöydälle keskusteltavaksi, että niitä pureskellaan aikansa. Ja se pitää olla riittävän niin kuin laajaisia. Pitää olla konservatiiveja ja radikaaleja ja niin poispäin mukana, jotka sitten toivottavasti käyvät asiallista keskustelua aiheesta. Joo, mä olen samaa mieltä, että tuommoinen sanoo, että mulle ehkä joku tuollainen 15-40. Että et 40 yli alkaa olla, vaikka onhan näitä toki tehty sitten. Ja niin kuin Pete sanoi, niin sitten on niin kuin toinen asetelma, jos lähdetään niin kuin söveihin. Ja söveissähän sitten on merkitsevyys tietenkin. Eli silloin meidän täytyy ruveta pohtimaan perusjoukkoja. Eli onko joku niin kuin tilastollinen perusjoukko, jota me sitten yritetään tällä tavoittaa. Tai sitten varsinkin sen jälkeen, jos yrittää vähän niin kuin esittää niin sanottua tilastoa, niin sitten täytyy kyllä esittää niinku huomattavia varauksia. No, tässä on tämä niinku ideaalikoko liittynyt siihen kommunikaatiomahdollisuuteen, että se ryhmäkoko pidetään sen tyyppisenä, että siinä ihmisillä on mahdollisuus vielä niinku suhteellisen hallitusti keskustella keskenään, muodostaa dialogeja, keskusteluketjuja. Miten se toimi täällä osaamisen ennakointifoorumissa? Siellähän oli niinku se eka paneeli oli iso, koska siellä oli kaikki nämä foorumit jäsenet.
Joo, kyllä tavallaan kaikki, tai siis koko kuvio oli iso, että se onkin silleen mielenkiintoinen kysymys, että no, tämä osaamisen ennakointifoorumi nyt poikkeaa muutenkin tästä Delfoin perusasetelmasta, että ensinnäkin niin panelistijoukko on ikään kuin annettu. Hmm. Ja kysymyksessä on siis ikään kuin hallinnon tulevaisuusnäkemyksen esiin kaivaminen. Siellä oli intressiryhmät vahvasti mukana, että se puoli ainakin hoitui hyvin. Joo, kyllä se oli siis heterogeeninen joukkohan se on. Mutta että sitten niin kuin tämä koko oli tavallaan suuri ja siinä oli tätä Sövin piirteitä, mutta ja itse asiassa siihen näyttää monet ihmiset haluavan suhtautua ikään kuin Sööviin, mutta sitä niin kuin koko ajan haluaisi korostaa, että tätä ei vielä nyt lukea Sööviin tutkimuksena. Vaikuttaa myös tämä aihepiiri, että jos nyt tehdään aiheena on vaikkapa joku etäkirurgian tulevaisuus, niin siihen panelistien löytäminen voi olla aika vaikeaa. Mutta jos on kyseessä vaikka Suomen energiatulevaisuus, niin sitten on jo taas niin kuin isompi ja ehkä monitahoisempi se kenttä, että tämäkin saattaa vaikuttaa siihen paneelin kokoon. No, suoraan kysymys, suora vastaus, niin kyllä se nyt edellyttää, että jos sinähän on tehtävä, klusterianalyysi ei ole niin kuin se mikään tavoite, vaan se on niin kuin apuväline, että saadaan skenaarioita tehtyä niistä vastauksista. Mutta jos sä näet ne skenaariot suoraan niin kuin vaan katsomalla niitä vastauksia, niin ei silloin tarvita mitään klusterianalyysiä. Että se edellyttää, että sulla on sen verran niitä vastauksia, että sä et suoraan näe niistä niitä skenaarioita siitä havaintomateriaalista. Mutta sanotaan, että jos se rakentaa sillä tavalla, niin kuin me nyt on yleensä tehty, että meillä on erikseen kysytään todennäköistä tulevaisuutta ja toivottavaa tulevaisuutta, niin näitähän voi käsitellä niin kuin kahtena eri havaintoyksikkönä siinä aleossa, jossa kysytään niin kuin samoja asioita, mitä tapahtuu todennäköisessä tulevaisuudessa ja toivottavassa tulevaisuudessa. Ja silloin, jos sulla on 20 vastaajaa, niin sulla on 40 tämmöistä tulevaisuuskuvaa. Ja ne silloin niitä on 40 niitä vastauksia, ja se toki kyllä mun mielestä on ihan riittävää. Mähän jossain määrin näissä mun Delfoissani olen yrittänyt jakoa tämmöiseen generalisti-spesialisti, jolloin sitten tavallaan ne generalistit suorastaan vaaditaan niiden sitten vaikkapa, sanotaan, kun mä esimerkiksi tein tuosta geenitekniikasta tuossa aikoinaan, niin siellä oli sitten joitakin niin kuin ikään kuin tämmöisiä johtavia biotekniikkoja, joilta voi saattaa niin kuin ajatella, että ne niillä on ikään kuin kanttia sanoa tästä yleisemmästä. Ja sitten niin kun niille annettiin se generalistin rooli, niin se tavallaan niin kuin myöskin ikään kuin oli vaatimus, että et saa. Vaikka silläkin esimerkiksi jollakin Peltosella, joka siellä oli, niin oli tietysti niin kuin oma spesiaaliala myöskin, josta se olisi hyvin mielellään sitten puhunut. Mutta sitten ikään kuin edellytettiin, että sulla on nyt tämä generalistin rooli tässä hommassa. Laadullinen paneeli, keskusteleva paneeli kyseessä, niin jokainen paneelisti pitää niin kuin noukkia henkilökohtaisesti siihen paneeliin, jos halutaan kunnon tuloksia. Ja sä oot tuossa sitä mieltä, että jos vaan mahdollista, niin haastatellaan myös. Kyllä minusta niin kuin niitä avaintyyppejä varsinkin kannattaisi haastatella aina, koska siis sä löydät sieltä jotain, mitä sä et ole etsimässä. Ja se on se haastattelun paras puoli. Että ja sen takia haastattelut muista kannattaa niin kuin aina pitää aika avoimina. Mm. Että silloin, ja nimenomaan tämmöiset niin kuin avaushaastattelut, että koska sieltä nousee ne kysymyksiä asettelut vahvasti. Ja silloin, jos tämä on ensimmäinen kierros, tämä haastattelukierros, niin silloinhan se manageri saa sen asiantuntemuksen siinä. Mm. Nimenomaan se oppii sen, juuri näin.
No joo, mä ihan täsmälleen samaa mieltä, että se argumentoinnin anonyymisyys on tärkein. Mutta mä oon yleisesti ottaen kyllä sitä mieltä, että kannattaisi etukäteenkin mainita. Ainakin siinä tapauksessa, että sinne niinku yritetään haastaa tämmöisiä todella niinku kovan tason asiantuntijoita. Koska siinä on se juttu, että siis ne haluaa keskustella toisten itsensä kanssa, vertaisten kanssa. Et siis sen takia minusta niinku täytyy olla, ainakin mä oon nyt huomannut sitten näistä, mitä mä eduskunnalle tein esimerkiksi näitä, niin kyllä se paitsi, että se olisi, siihen tuli tietysti eduskunnan tulevaisuusvaliokunnan arvovalta, mikä auttoi sekin niin kuin saamaan esimerkiksi terveydenhuollosta niin kuin kaikkein kovimmat tyypit niin kuin siihen paneeliin mukaan, niin sitten se, että ne näkivät, minkälaisessa joukossa ne on pohtimassa asioita. Mm. Mutta tämäkin on tietenkin varmaan niin kuin riippuu kysymyksen asetteluista, mutta että usein sitten, jos ajattelee jotain nuorta tutkijaa vaikka, että joka yrittää tehdä vaikka väitöskirjansa, jolla ei ole tätä eduskunnan tulevaisuusvaliokuntaa takana, niin se, että se saisi taivuteltua sinne mukaan muutaman kovan nimen. Mm. Siis ja sitten niin kuin sanoa, että okei, nyt kun nämäkin lähtivät, niin kai tekin tuutte tähän nyt sitten mukaan. Niin musta tämän tyyppistä psykologiaa kannattaisi käyttää kyllä. Että sinnehän voi rakentaa näitä ryhmittelyjä ja vastakohtaisuuksia myöskin ikään kuin osapaneeleina. Että siinä nimenomaan. Ja hyödyntää sitä informaatio, mitä sitten syntyy sen jännitteen kautta. Joo, että siihen suuntaan minusta, niin kuin, että saataisiin semmoista aidosti keskustelevaa otetta. Yhteenveto paneelista. Manageri vastaa ja ohjaa paneelin prosessia, mutta soinnut ja äänet tulevat paneelista, jonka laadun keskeinen tuntomerkki on polyfonia, eli moniäänisyys. Managerilla on paneelin valinnassa apunaan kaksiulotteinen kriteeristö, jonka perusteella panelistit voidaan sijoittaa matriisiin, jonka ensimmäinen luokittelu perustuu panelistin asiantuntijuuteen ja toinen intressiin, eli asianosaisuuteen. 1. Panelistin tärkein ominaisuus on asiantuntijuus, minkä lisäksi hän on muodossa tai toisessa. 2. Asianosainen, eli hänellä on intressi tutkittavan ilmiön suhteen. Panelistin motivaation kannalta on olennaista, että hän kokee tutkimusaiheen, 3. tärkeäksi ja on sen suhteen, 4. oppimishaluinen, jota edistää se, että hän on tulevaisuusorientoitunut. Suotavaa on myös, että panelistilla on riittävä 5. kirjallinen ilmaisu ja vuorovaikutuskyky ja halu käyttää tätä taitoa Delphoi-prosessissa. Tärkeä ulkoinen tekijä on se, että panelistilla on käytössään riittävä 6. resurssi, eli hänellä on aika ja voimavara osallistua paneeliin. Yksittäisen panelistin ominaisuudet saattavat poiketa koko paneelin toivottavasta ominaisuuksista. Paneelin aktivoinnissa kärjekäs ja ehdoton argumentoija voi olla hyödyllinen vuorovaikutuksen ja keskustelun käynnistäjä. Delphoi-prosessissa tunteita herättävä panelisti kommentteineen saattaa vauhdittaa ja energisoida koko paneelin toimintaa. Samoin vaikuttaa tunteita herättävä tulevaisuuskysymys, joita käsitellään seuraavassa sikermässä asiantuntijakommentteja. Sehän riippuu ihan siitä, mitä sieltä haetaan. Että jos sä tutkit jotain, sanotaan vanhaa asiaa, jonka tulevaisuuden, vaikka nyt sitä kotimaan energian tuotantomäärää ja rakennetta, vaikka sitten jotakin niin kuin vaikka liikennemääriä, hakkuusuoritetta, eri koulutusalojen niin kuin valmistuneiden määriä ja tämän tyyppisiä asioita, missä on olemassa niin kuin aikasarja, niin kyllä mä laitan sen vanhan aikasarjan sinne, niin kuin, jolloin se näkee sitten niin kuin Edelfoissa on nykyään tämä niin kuin mahdollisuus jatkaa aikasarjaa, tehdä siitä se todennäköinen ja toivottava tulevaisuus. Ja sitten kun sä näet sitä visuaalisesti sen, niin kuin, että kääntyykö se trendi vai ei, niin, niin se on tavallaan tavallaan jo semmoista yhdenlaista feedbackia sille itse vastaajalle, ja se on paljon niin kuin kuvaavampaa kuin se, että syötetään joku asia eksakti numero johonkin ruutuun esimerkiksi. Mutta toisaalta mä tykkään siitä, että on niin kuin eksakteja ne luvut, tai sillä tavalla, että ne on nähtävissä nimenomaan suhteessa siihen, että miten tämä asia on tähän asti kehittynyt,
ja miten se kehittyy todennäköisesti tai toivottavasti tulevaisuudessa. Sitten toinen kysymys on se, että tyyppi on sitten semmoinen, että meillä ei olekaan semmoista aikasarjadataa aikaisemmissa, me pitää pikemminkin hahmottaa jonkun asian, että miten se tulisi ymmärtää, ja sitten ne täsmentyy siinä ehkä, niin kuin silloin lähtisin vähän avoimemmilla kysymyksillä liikkeelle, ja sitten seuraavilla, jos ehkä semmoinen Delphoin, missä on useampi kierros, ja sitten täsmennettäisiin ne keskeiset kysymykset toiselle kierrokselle. Yksi niin kuin aika selkeä valinta sille, että on se framing. Mutta sitten esimerkiksi tietenkin, jos sä esität niin kuin just kysymyksen, että ylittääkö se 50% vuonna 2040 vaikkapa sähköautojen määrä tai jotain tällaista, niin sitten sen, minkä luvun sä siihen laitat, että jos sä laitat siihen 30%, niin vastaukset muuttuu yllättäen niin, että ne onkin niin kuin lähempänä 30%, kun, koska siis se, että et siinä mielessä tämä framing on, ja nimenomaan tulevaisuusväitteiden osalta on. Se on jo kannanotto. Se on kannanotto, ja jotenkin se on nyt niitä juttuja, että minusta niin ylipäätäänkin tietysti olisi hyvä, että tämä sanotaan niin kuin psykologian piirissä tunnistetut tämmöiset, esimerkiksi juuri Kahnemanin ja näiden tunnistamat tällaiset niin kuin ajatusvirheet tai tavat hahmottaa, niin ne tulisi vielä niin kuin systemaattisemmin näihinkin keskusteluihin mukaan. Ja silloin meillä olisi niin kuin, tavallaan, me voitaisiin lähestyä sitä, mitä psykologit esimerkiksi tällä alueella on tekemässä. Tuo on hyvä vinkki kyllä, monellakin tapaa. Okei, se on sillä tavalla neutraali, että se ei niin kuin johdattele niin kuin harhaan suoranaisesti, mutta sitten siinä on se, silloin se on erityisen tehokas, kun juurikin siitä aikasarjasta käydään poliittista keskustelua. Jos ajatellaan vaikka nyt henkilöautojen liikennesuoritetta Suomessa, niin se on semmoinen niin kuin keskeinen liikennepoliittinen kysymys. Että ja sitten se on toisaalta lisäksi semmoinen niin kuin kysymys, jossa maailmalla väännetään peistä, että onko meillä tämmöinen peak car-ilmiö jo niin kuin, Länsi-Euroopassa, jossa auton lupee pikemminkin vähenemään kuin lisääntymään. Ja sillä tavalla silloin, kun se on niin kuin kiinnostava kysymys sen asian ytimen kannalta, niin silloin se ehdottomasti on niin kuin musta hyvä olla mukana. Se kysymyksen tai väitteen pitäisi olla yksiselitteinen. Ja sille, että kaikki ymmärtää sen samalla tavalla. Ja siinä mielessä ajattelen, että kun näitä laatii näitä TCA-kysymyksiä, niin varmaan kannattaa aina testauttaa niitä, koska voi olla jotakin, joka ei ole itselle tullut mieleen, että jos kysyy, että mitä pukki tekee tulevaisuudessa, niin joku vastaa siihen, että no tulee jouluna ja tuo lahjo, ja toinen vastaa, että tekee maali tänään, ja kolmas saattaa vastata, että se sarvekas eläin syö ruohoa. Mutta tässä minusta on just se haastatteluvaiheen ja tämän kyllä. Niin kuin ikään kuin syöveitä lähestyvän vaiheen ero, että haastattelussa minusta kannattaa olla avoimia kysymyksiä, siis semmoisia hyvin epäselviä, vähän temaattisia, koska silloin sieltä alkaa, niin kuin se alkaa, niin kuin se on ikään kuin se keskustelun alkupiste, että se lähtee rönsyilemään, minne lähtee rönsyilemään. Ja ihmiset päätyvät itselleen tärkeisiin asioihin, niin, tai myöhemmin. Ja tulee juuri niiden niin kuin järkevämpien kysymysten niin kuin ikään kuin mahdollisuus hahmottaa ne. Että just niin kuin Petekin tuossa vähän sanoi, niin se, että tavallaan niin kuin siinä keskustelun kuluessa ikään kuin pitäisi edetä niihin tarkempiin kysymyksiin, mutta ei mennä liian aikaisin, koska sitten on se just tämä riskikin vielä, että se tulkitaan, niin kuin, että tämmöinen oikaiseminen nopeasti hyvin niin, kuin niin sanotusti tarkkoihin kysymyksiin, niin se on usein aika haastava tai ongelmallinen, että sanotaan, että varsinkin jossain väitöskirjassa, jonka pitäisi olla kriittinen. Voi olla tavallaan, että me mennään kohti kiistakysymyksiä ja pudotetaan ne asiat, mistä ollaan samaa mieltä, tavallaan vähän niin kuin tuon Murray Turopin ja Roxanhiltsin ajattelutavan mukaisesti. Mutta sitten toisaalta, jos meidän tavoitteena on esimerkiksi tehdä sellaisia skenaarioita, jotka kuvastavat ikään kuin jotakin kokonaisuutta, niin silloin meillä täytyy olla kuin teoreettinen viitekehys tai laadullinen malli, johon ne tietyt muuttujat liittyvät vähän samaan tapaan kuin joku sosiaalipsykologit tekevät asennetutkimusta. Ja silloin tavallaan silloin se rakenne täytyisi pysyä siinä
jos me halutaan nimenomaan siitä asiasta, että se riippuu siitä tutkimuskysymyksestä aika paljon. Ihmisten kärsivällisyys näyttää lyhenevän vuosi vuodelta. Sama kokemus. Toisaalta ihmiset kirjoittavat enemmän kuin aikaisemmin mun nähdäkseni, koska ne on tottuneet somettamaan ja tämän tyyppistä. Sitten niin ne on semmoisia ehkä lyhyempiä kommentteja, mutta tavallaan niitä tuntuu useammat kirjoittamaan niitä kommentteja. Että siinä mielessä se niin kun sietäminen siihen, että saa itse tuottaa sitä sisältöä, niin se tuntuu niin kun jotenkin lisääntyneen. Tavallaan se, että jos meillä on niin kuin siellä semmoisia, siis nyt kun puhutaan kuitenkin asiantuntijoista, jos me teemme tavallista kyselyä, niin se on vähän eri juttu, mutta kun me puhutaan asiantuntijoista, niin se kysymysten täytyy olla silloin se, että ne on niin kuin scholarly interesting, että nämä on juuri niitä avainkysymyksiä, mitä meidän alalla juuri nyt pohditaan ja mietitään ja arvutellaan, että mihin suuntaan tämä kääntyy. Tai mitä pitäisi tehdä, että tämä saataisiin muutettua, niin se on niin kuin se paras koukku, se hyvä kysymys. Mä olen myös huomannut sen, että tarvitaan niin kuin koukkukysymyksiä. Ja sen takia mä olen esimerkiksi niin kuin näissä joissakin tutkimuksissa just tehnyt sitä, että mä olen jakanut sen aineiston selkeästi kahtia. Että siellä on ikään kuin ne, mihin joka tapauksessa toivotaan sinun vastaavat. Jossakin tässä terveyshankkeessa, niin kun ensiksi oli ollut haastattelukierros siinä taustalla, niin, joka helpottaa tätä tekemistä, koska sitten sä voit niin kuin fokusoida sen kysymyksen. Niin esimerkiksi oli sosiaali- ja terveysministeriön kansliapäällikkö, sanottakoon, no se oli silloin tiedossa, kuka se oli, Lehto oli silloin. Niin mä sanoin, että vastaa nyt ainakin tuohon kysymykseen, alueellisen järjestämisen niin kuin kysymykseen. Ja sitten kun se vastaa siihen, niin se usein sitten niin kuin jatkaakin johonkin muuhunkin. Ja tämä on niin kuin ainakin tämmöisten niin kuin kovien asiantuntijoiden osalta minusta niin kuin ollut sellainen malli, jolla on voinut houkutella sitten. Pääsääntö on kyllä ehkä se, että vähemmän on enemmän, kun se ajattelee näitä kaikkia, mitä on vastaan tullut. Että tiivistää ja ihmiset kyllä tuottaa, sit jos sulla on kierroksia edessä, niin silloin varsinkin. Yhteenveto kyselystä. Delfoi on sokraattinen metodi, jossa kysymys on oppivan Delfoi-prosessin liipasin. Kysymyksellä herätetään ihmettelyä, tunnetta, keskustelua ja pohdintaa. Panelistin mielenkiinnon ja motivaation kannalta Delfoin kysymyksillä ja kyselyillä on tärkeä osuus, jossa korostuvat erot tavalliseen Gallup-tyyppiseen survey-tutkimukseen. Erottavia tekijöitä on useita, vaikka lähtötilanne on samanlainen kuin surveyssä. Kysymyksen kohdentuminen tulevaisuuteen tekee siitä eri tavalla avoimen kuin silloin, kun kysytään mielipidettä johonkin ajankohtaisilmiöön. Toinen tärkeä ero on siinä, että panelisti pääsee katsomaan muiden vastauksia ja voi niiden perusteella myös muuttaa alkuperäistä kantaansa. Lisäksi panelisti voi omilla kommenteillaan ja argumenteillaan pyrkiä vaikuttamaan toisten panelistien alkuperäisiin kantoihin. Hyvän kysymyksen ja kyselyn kuvauksessa on niin laaja kirjo piirteitä, että niitä kaikkia on lähes mahdotonta saada sopimaan samaan kysymykseen tai kyselyyn. Viimekätinen hyvän kysymyksen ja kyselyn kriteeri on se, miten hyvin se tuottaa sellaista osallistumista, jossa panelistit ovat valmiita keskustelemaan ja jopa muuttamaan kantojaan tavalla, joka vahvistaa joko monien tulevaisuuksien perusteluja tai näyttää suuntaa siihen, mikä on laajasti haluttava tulevaisuus. Yhteenvetona voi todeta, että parhaimmillaan Delfoi-prosessista muodostuu yhteisöllinen oppimisprosessi, jonka seurauksena alkaa hahmottua tulevaisuuskartta, jonka avulla osataan paremmin navigoida kohti haluttavaa tulevaisuutta. Hyvä kysymys on selkeä, kiistanalainen ja panelistien käsityksiä jakava sekä toiminnan muutosta konkreettisesti kuvaava tulevaisuusväite tai muunlainen tulevaisuuskysymys, joista asiantuntijat nostavat esimerkiksi aikasarjakysymyksen. Hyvä kysely mukautuu panelistin voimavaroihin ja motiiviin, käynnistää vastaajia motivoidun uusia kysymyksen asetteluja ja ylettyy kierrosten myötä selittämään oikeasuhteisesti ilmiön olennaisia systeemisiä piirteitä. Sähköinen kyselylomake ja managerin kutsu käynnistää ensimmäisen Delfoi-kierroksen, joka on seuraavan asiantuntijakeskustelun kohde.
Kierroksen aluksi panelisti ottaa kantaa tulevaisuutta koskevaan kysymykseen, joka usein on asteikkokysymys, eli tulevaisuusväite. Toiseksi hän perustelee valintansa, ja kolmanneksi panelisti pääsee tarkastelemaan koko ryhmän vastauksia ja ottamaan kantaa niihin. No siis siinä on joitain perussemmoisia tapoja. Yksi on se, että halutaan tietää, että muuttaako paneeli käsitystään kierrosten välillä. Ja sitten kysytään sama kysymys uudestaan ja sitten katsotaan, niin kuin, että oliko niillä eroa. Ja tarvittaessa pahoinpidellään studentin T-testiä. Mutta sitten ehkä kysymys, toinen kysymys, yleensä mennään niin, että meillä on parempia kysymyksiä toisella kierroksella, eikä samoja kysymyksiä. Niin kuin, koska huomataan, että eka kierroksen kysymykset saattoi olla osittain viksuja ja osittain vähän oudosti muotoiltuja, tai sitten ne ei kohdistunut asian ytimeen, niin kuin, jolloin kannattaa tehdä niitä parempia kysymyksiä sen toiselle kierrokselle. Sitten jos toki sitä voi tehdä semmoisen, no toi Kimmo Laakson ja Ira Ahokkaan tekemä tutkimus näistä niin kuin, turvallisuusalan, tai niin kuin tämän, mikä se nyt on, emergency management tyyppinen niin kuin, tutkimus niillä oli. Nehän teki sillä, että ne kysyi ensin niin kuin, melko avoimesti paneelilta, että mitkä on ne tärkeät kysymykset. Sitten toisella kierroksella kysyi niiden asioiden niin kuin, todennäköistä tulevaisuutta. Sitten kolmanneksi kierroksella ne tutkivat toivottavaa tulevaisuutta. Silloin siinä on semmoinen niin kuin, tavallaan portaittainen eteneminen. Se on myös mahdollinen. Sitten joskus näkee vaan semmoista, että se on ylipäätänsä on niin kuin tematisoitu, jos on laadullista aineistoa paljon, niin se tematisoidaan ensimmäisen kierroksen jälkeen ihan normaalilla laadullisen sisällön analyysin niin kuin aineistolähtäisillä menetelmillä tematisoidaan ja niistä nousee sitten ne toisen kierroksen kysymykset. Ja varsinkin jos ensimmäinen kierros on tehty haastatteluilla, niin, tai siinä on haastatteluita pohjalla, niin näin voidaan toimia. Tosin me on huomattu kyllä, että silloin tuppaa tulemaan paljon kysymyksiä ja liian pitkää lomaketta. Että, ja sitten jos tarkoitus on saada sellainen niin kuin, niin kuin rakenteellinen, systeeminen kuvaus siitä niin kuin tutkimuskohteesta, niin se ei välttämättä tule. Mutta toisaalta ne voi olla paljon kiinnostavampia ne kysymykset sitä kautta. Mä voisin yhden asian lisätä, että joka nyt tuli esimerkiksi tässä viimeisessä Millennium-projektin työn tulevaisuushankkeessa. Ja siinähän nyt tietysti ensinnäkin sillä managerilla oli tietysti hirveän suuri rooli, että se sitten niin kuin suoritti sitä isosta massasta, joka oli sillä ensimmäisellä kierroksella, jossa niin ikään kuin niitä olennaisuuksia. Mutta sehän sitten päätyi siihen, että se kehittyi niin kuin keskittyi toimintoon. Eli mitä pitäisi esimerkiksi niin kuin valtioiden tehdä tässä tilanteessa. Että otetaan ikään kuin se action-ulottuvuus. Niin kuin vahvasti sille toiselle kierrokselle, että kun eräänlaisen se ensimmäinen kierros on semmoinen kartoittava ja myöskin ehkä arvoja kartoittava, niin sitten se toinen kierros on pyörii siellä niin kuin vahvasti actioneiden tai action mahdollisuuksien ympärillä. Niin kuin maatilojen niin kuin energiakäytön ja tulevaisuuden näkökulmasta. Maatilathan voi olla, niin kuin tai siis ne ovat energian kuluttajia, mutta ne voisivat myös käyttää niin kuin sitä maatilaansa niin kuin bioenergian tuottamiseen tai miksei vaikka aurinkosähkön tuottamiseen tai tuulivoiman tuottamiseen. Mutta niin tässä me tehtiin niin, että meillä oli ensimmäisellä, tai me kysyttiin ekalla kierroksella niitä kannanottoja ja sitten argumentteja. Me tehtiin niistä argumenteista tehtiin sillä tavalla, että me nostettiin siitä niin kuin ne, meillä oli siis kierroksella, meillä oli asiantuntijoille esittää niin kuin semmoisia niin kuin argumentteja, jotka oli poimittu kirjallisuudesta. Ja sitten ne niitä niin kuin arvioi niiden niin kuin järkevyyttä ja toivottavuutta tai niin kuin olennaisuutta, sanotaan näin. Ja niistä otettiin niin kuin semmoiset, ja niin kuin top 5 me otettiin niistä, niin kuin niistä arvioiden perusteella, mitkä olivat niin kuin saaneet parhaat arviot. Ja sitten me otettiin 2 semmoista, jotka oli vähän niin kuin, jotka sai ristiriitaisimpia arvioita, mistä oli kaikista isoin keskihajonta.
Ja tällä tavalla saatiin ihan kiinnostavaa niin kuin, niin kuin argumentointia mukaan siihen toiselle kierrokselle. Ja ilman, että siitä tuli liian pitkä siitä lomakkeesta. Joo, tämä on varmaan... Me tehtiin vielä niin päin, että me laitettiin ensin ne argumentit ja vasta sitten esitettiin se kysymyksen. Okay. Koska ihmisillä on tapa rationalisoida omaa argumentointia sillä tavalla, että ensin sä sanot lonkalta heitä mielipiteen ja sitten sä rupeat keksimään perusteluja sen niin kuin tueksi. Että, näin päin mieluummin ehkä. Kiitoksia. Tuohon voisi heittää, että just tämä hajonta niin kuin toisena keskeisenä valintaperusteena. Että siis varmasti se ylipäätäänkin se hajonta pitäisi ehkä jonkun verran olla, että koska semmoistahan ei tietenkään niin kuin kannata, jos on nyt ihan kaikki yksi, ellei sitten halua niin kuin jotenkin tiukentaa sitä väitettä, että sanotaan, että nostaa sitä vaatimustasoa. Silloinhan se hajonta tietenkin voi ruveta syntymään, mutta ylipäätään niin kuin hajonta on varmaan niin kuin tärkeämpikin muuttuja kuin se yksimielisyys. Sen sateenvarjon alla on kehitetty tämä real-time Delphi-versio, että mihin käyttötarkoitukseen se sopii, siis yhden kierroksen Delphi, joka on koko ajan altaehtien avoin. Se on tietenkin, siis ylipäätään voi sanoa, että niin kuin kansainvälisellä tasolla on hirveän vaikea tehdä näitä tutkimuksia, koska siis siihen tulee se kieliongelma, joka on aina, että kun sä et puhu äidinkieltäsi ja muutenkin niin kuin se ihmisten niin kuin motivointi tämmöiseen kansainväliseen tutkimukseen on niin kuin todella niin kuin haastava tehtävä. Ja se usein niin kuin sit käytännössä esimerkiksi perustuu juuri näihin verkostoihin. Et sulla on joku, vaikkapa se eräänlainen tuttavien tunnettujen joukko, joka nyt sitten niin kuin vastaa. Että esimerkiksi Elina Hiltunenhan teki näistä heikoista signaaleista semmoisen Delphi- tai kyselyprosessin, jossa se kysyi, että mistä teet sitten heikkoja signaaleja. Ja siellä oli sitten nämä järjestöt ja niihin kuuluvat ja tällaiset, joita nyt sitten tehtiin, jotka oli jollain lailla niin kuin valmiiksi jossain määrin motivoituneita, mutta eihän siellä tietenkään ne osallistumisprosessit sielläkään kauhean korkealle nousu. Mutta kyllä tuo motivointi, niin kuin, se on musta nyt niin kuin A ja O näissä touhuissa. Ja siitä kaikki lähtee. Ja sitten tietyllä lailla sen arvioida se paneeli, että se on todella sitten kuitenkin jollain lailla edustava. Ja sitten yrittänyt joskus harrastaa sitä, että mä yrittänyt soitella ihmisiä ja kutsua heitä. Niin mä oon huomannut, ettei nykypäivänä ihmiset vastaa puhelimeen. Ja tästä niin kun, tämä on nyt johdantoa sille, mitä mä ajattelin sanoa, että siis tämä on nyt tietysti niin kun mielenkiintoista tämä tekniikan kehitys ja tämä somen kehitys ja kaikki nämä uudet välineet. Että miten niin kun uudet sukupolvet niin kun tottuu kommunikoimaan. Et se ei ole enää välttämättä se sähköposti tai puhelin tai joku. Että millä niin kun näitä joukkoja kootaan tulevaisuudessa. Yhteenveto Delphi-kierroksesta. Delphi-prosessia luonnehtii iteraatio, jossa ensimmäinen kannanotto on vasta lähtökohta. Kantaa on lupa muuttaa. Ensimmäisen kierroksen vastauksista kierrätetään uusia kysymyksiä, joilla ilmiön tarkastelu ja tutkiminen syvenee tai laajenee. Managerin tehtävä on palvella paneelia valitsemalla ja kohdentamalla iteraatioita teemoihin, joissa kantojen muodostuminen on polaarista tai muuntuvaa. Kiinnostavia kannanottoja voi nostaa esiin jo kierroksen aikana, varsinkin jos kyseessä on nopeatempoinen yhden kierroksen Delphin menetelmävariaatio. Manageri huolehtii myös siitä, että paneelin eri ryhmien osallistuminen on mahdollisimman tasaista. Moninäkökulmainen argumentointi takaa sen, että tulevaisuus tulee kartoitetuksi kattavasti. Videon lopussa esiteltävässä eDelphin verkko-ohjelmistossa on kehitteillä kyselykohtainen laatumittari, joka kuvaa osallistumisen laatuja alkaen määrällisistä tunnusmerkeistä ja päätyen laadulliseen argumenttianalyysiin. Argumentatiivisessa Delphoissa lähtökohtana on se, että kaikki mukaan lupautuneet panelistit myös osallistuvat. Eri syistä se ei aina toteudu. Delphoissa on luvallista vastata valikoiden, minkä takia vastaajamäärät eri kysymysten kohdalla saattavat vaihdella. Joka tapauksessa vastausten määrä suhteessa paneelin kokoon on tärkeä perusmuuttuja.
Laadullista osallistumista kuvaa kommenttien määrä suhteessa asteikkovastauksiin. Kommenttien määrä kuvaa osallistumisen dialogisuutta. Tärkeä osallistumisen tunnusmerkki on paneelin eri alaryhmien osallistumisen tasaisuus versus epätasaisuus. Eräänlainen paneelin oppimiskyvyn kuvaaja on tieto siitä, kuinka moni panelisti on muuttanut alkuperäistä kantaansa Delfoi-kierroksen aikana. Tärkeimmät kvalitatiivisen tutkimusaineiston laatupiirteet ovat argumenttien moninaisuus ja niiden sisältämien perustelujen relevanttius, joita ei voi mekaanisesti poimia, vaan siihen tarvitaan tutkijan sisällön analyysiä. No siis skenaariothan on nyt, voisi sanoa, melkein vakiintunut osa. Et usein voisi sanoa, että lähes kaikki melkein nykyisin loppuu jonkinlaisiin skenaarioihin. Et silloin se tietysti niin kuin ikään kuin ne argumentit voidaan sitten klusteroida ehkä just sitten muodollisemmilla menetelmillä tai vähemmän muodollisilla menetelmillä niin kuin tietynlaiseen tarinalliseen rakenteeseen. Ja se tekniikka, mitä käytetään skenaarion tekemisessä, jos ei ole klusterianalyysi, niin sitten käytetään mitä? Tulevaisuustaulukkoa. No tulevaisuustaulukko on tietysti yksi mahdollisuus. Se on mielenkiintoinen kysymys, mä en ole itse en oikeastaan, siis olen mä tietyllä lailla käyttänyt niin kuin osa esimerkiksi, siinä terveydenhuollon tulevaisuusjutussa niin oli eräänlainen pieni tulevaisuustaulukko siellä. Mutta kyllä mä melkein niin kuin itse näen, että sitten tässä vaiheessa voi olla niitä face-to-face-tapaamisia kanssa. Mm-hmm. Että vaikkapa niin kuin jonkunlaisena niin kuin työryhmätyöskentelynäkin yritetään miettiä, että minkälaisia skenaarioista näistä voisi muodostua. Että mullahan on ollut näissä mun teknologiaan paljon liittyvissä hommissa, just se ikään kuin melkein niin kuin säännöllinen loppuvaihe on jonkunlainen seminaari, jossa sitten kutsutaan kaikki ja sitten lähtökohta on tietysti se, että kukaan ei joudu pitämään kiinni niistä aikaisemmista käsityksistä ja sitten siellä on mitä hauskoja tilanteita niin kuin mun biotekniikka-hankkeessa, että semmoinen suuri guru Tor Magnus Enari katseli ympärille ja ihmetellen, kuinka täällä voidaan olla sitä mieltä, että kasvitiedetekniikka mukaan ei rupeisi Euroopassa edistymään. Ja sitten kaikki katsovat, että kukahan se nyt täällä tuommoisia hulluja. se on yksi avainkokemuksia tämän Delfoi-prosedin aikana. Mutta se on niin kuin erityyppinen tilanne sitten. Sitten tietysti katsotaan, että tuleeko eräänlaisia puolueita tai... Että mähän itse koen sitten, että tavallaan tulevaisuuksien tutkimusta ylipäätäänkin pitäisi arvioida tämmöisellä tulevaisuuskarttakonseptilla. Eli se, että kuinka me ikään kuin avataan ne tulevaisuuden mahdollisuudet, johon sitten niin kuin, ikään kuin määritelmällisesti liittyy tulevaisuuspolut, eli skenaariot. Tuntuu siltä, että niin kuin ihmiset kaipaa entistä enemmän visuaalisia asioita. Mm-hmm. Että siis niin kuin asioiden esittäminen visuaalisesti. Ja siis analyysivälineenä, mutta myös synteesivälineenä. Ja nythän mä oon itse käyttänyt joskus jopa tein sellaisia säkkikankaasta sellaisia tauluja, mihin kun oli tällaisia strategiaprosesseja. Sitten leikkasin yksittäisiä asioita pienille lapuille ja jaoin nuppineuloja ja pyysin ihmisiä muodostamaan sille kankaalle. Niin, no se on se tietysti se yksi tapa. Mutta tästähän on nykyään jo digitaalisia versioita olemassa ja muuta, mutta jotain tämän tyyppistä, jossa niin kuin näitä asioita voidaan jotenkin visuaalisesti hahmottaa. Tai toiminnasta. Meillä on Art of Hosting-tekniikat on sellaisia, millä voi niin kuin syventää prosessia, mutta ne vaatii kaikki sen, että ihmiset on... Niin, kyllä. Samassa ajassa ja tilassa. Toihan on niin kuin, tietysti sanotaan tulevaisuustaulukko-menetelmässähän ollut ihan niin kuin melkein aika perustapakin, että aloitetaan sillä juuri sillä ideoiden kartoituksella ja sitten me ruvetaan ryhmittelemään sillä taulukkoon niitä. Että se... No, kyllähän sitä on käytetty paljonkin. Käytetty. Esimerkiksi terveydenhuollossahan se on niin kuin se... asiantuntijoiden ikään kuin konsensusratkaisu jossain tilanteissa. Niin.
No parikin farmasian väitöskirjaa tehty, jossa nimenomaan konsensusneuvoja käytetään tällaiseen mittarointiin. Että se on niin muihin, että, ja päätöksenteon valmisteluun. Kyllä sitä ja käytetään. Ja sitten tulee mieleen, että onhan se aina myös niin kuin oppimisprosessi. Tavassa sitä niin kuin pedagogisena prosessina, kyllä, joo. Mutta se on niin kuin silloin, useinhan näissä liittyy just tämmöinen, mitä mä kutsun commitment reasonabilityksi, eli niin kuin sitouttamiseen. Eli silloin, jos me haetaan sitä yksimielisyyttä, niin me, sehän on niin kuin sellainen vanha viisaus, niin kuin sanotaan valtionhallinnossa, että jos komitea tekee yksimielisen kannanoton, niin sen mahdollisuudet ikään kuin saada se läpi on huomattavasti paremmat kuin. Että siitä tavallaan, se on niin kuin jännä juttu, että nythän tavallaan ollaan vähän oltu palaamassa komitealaitokseen. Just sen takia, että sitten kun täällä on näitä yksittäisiä selvityshenkilöitä, jotka sitten vielä edustaa sen toimeksiantajan arvoja, niin sitten kun se tekee se selvityshenkilöarvio, niin ei mikään ihme, että muut ei lähde mukaan siihen. Että siis se kommittoituminen ei välttämättä seuraa sen yhden suurista ajatuksista sitten. Että se on ehkä vähän oivallettu nyt tämä, että vaikka se on hidasta se tämmöinen ikään kuin konsensuksen hakeminen tai yhteinen kommittoitumisen hakeminen. Niin jotenkin mähän koen itse niin kuin tämän tulevaisuuskartta-ajattelun, että meillä on nämä kolme reasonabilityä. Mm. Eli meillä on prediction reasonability, eli meillä on asioita, joita me todella voidaan ennustaa. Mm. Ja sitten meillä on näitä option reasonability, eli me tehdään ne ikään kuin ne skenaariot ja se. Ja sitten meillä on kolmas vaihe, johon tavallaan liittyy omat menetelmänsä, on tämä commitment, eli ne sitoudutaan johonkin yhdessä. Tämä minusta niin kuin pitäisi ylipäätään näissä touhuissa toki aina olla niin kuin tiedostettuna, että nämä on jollakin lailla ne kaikki kolme tässä. Tässä meidän tulevaisuuskartta-artikkelissa, jossa oli Kerstin Kuus ja Kahan Steinmöhrin kanssa, niin mehän pohdittiin nimenomaan validiteettia. Ja siis se pointti oli se, että nyt kun me pohditaan tämän sektorin validiteettia, se on karttojen validiteettia. Se ei ole yksittäisten ilmiöiden ennustamisen validiteettia tai jotain tällaista. Tai puhumattakaan sitten niin kuin jonkinlaisten mielipiteiden niin kuin validiteettia tai varsinkin reliabiliteettia, joka liittyy siis just tähän tilastolliseen merkitykseen. Ikään kuin tulokseen. Että se on mielipiteitä. Eli niin kuin tärkeämpi on pohtia sitä, että ollaanko me esimerkiksi otettu kaikki mahdollisuudet huomioon, ollaanko me tunnistettu, siis joka on ihan tässä laadullisessa tutkimuksessa ihan niin kuin jopa yleisesti tunnistettu, se, että kun sä teet haastatteluja, niin sä jatkat haastatteluja niin kauan, kunnes tulee jotain uutta. Siis että niin, kun tavallaan ei synny enää mitään uusia näkökohtia, niin sitten ollaan ikään kuin kartoitettu se kenttä. Ja tämä on musta semmoinen, että hyvin mielelläni niin tätä olisi tärkeää jatkaa se, että mitä validiteetti ja reliabiliteetti merkitsee nimenomaan tällä tutkimusalueella. Ja me ei voida silloin niin kuin esimerkiksi mennä niin kuin survey-tutkimuksen käsitteisiin suoraan. Se on niin kuin ihan minusta niin kuin selvä juttu. Yhteenveto analyysistä ja raportoinnista. Analyysi ja raportointi riippuu Delfoi-tutkimuksen tavoitteista. Tieteellisessä tutkimuksessa päädytään usein kuvaamaan skenaariotekniikan keinoin useita tulevaisuuden käsikirjoituksia ja polkuja, kun taas kehittävässä toiminnan tutkimuksessa päädytään pragmaattisesti kuvaamaan asiantuntijoiden kuvaamia keinoja ja reittejä toivottaviin tulevaisuuksiin. Jälkimmäisessä tapauksessa pyritään löytämään asiantuntijakonsensus, tai vähintäänkin selvän enemmistön vahva suositus jollekin tulevaisuuspolulle. Silloin pidetään huolta, että enemmistö syntyy monipuolisen vaihtoehto- ja argumenttikäsittelyn kautta. Tällaisessa asetelmassa korostuvat analyysit ja synteesit itse prosessin aikana niin, että erilaiset ratkaisu- ja toimintavaihtoehdot tulevat kierrokselta paneelin äänestettäväksi ja keskusteltavaksi. Tieteellisessä tutkimuksessa analyyseille tulee kehittämisprojektia suurempi paino, joka argumentti Delfoissa on ennen muuta sisällön analyysiä eri versioissaan ja määrällisissä Delfoi-prosesseissa kvantitatiivisten analyysitekniikoiden käyttöä. Sisällön analyysi johtaa usein skenaarioihin, eli tulevaisuuskäsikirjoituksiin, joissa ei tyydytä kuvaamaan vain erilaisia tulevaisuuden tiloja, vaan kerrotaan myös reitit, joiden kautta niihin päädytään. Tutkimus- ja kehittämisintressejä yhdistävä lähestymistapa on pehmeä systeemimetodologia, jota käytetään organisaation tai toiminnan pitkäkestoisen ja monimuotoisen kehittämisen työkalustona, jossa voidaan käyttää hyväksi niin Delfoita kuin skenaariotekniikkaakin.
Pehmeä systeemimetodologiaa voi käyttää toimintatutkimuksen tavoin jatkuvan kehittämisen välineenä, jonka erityispiirre on nykytilan ja haluttavan tulevaisuustilan välisen jännitteen hyödyntäminen suunnittelussa ja päätöksenteossa. Tutkimus on onnistunut, kun se tuottaa uutta tietoa. Monessa tapauksessa uuden tiedon esiin nostamiseen tarvitaan analyysitekniikoita, joissa tutkimusaineisto pilkotaan ja luokitellaan niin, että tutkittavasta ilmiöstä paljastuu toimintoja, toimijoita, rakenteita ja niiden välisiä yhteyksiä. Analyysin avulla on mahdollista luoda ilmiön systeemimalli, joka koostuu ilmiön osatekijöiden ja niiden välisten relaatioiden kuvauksista. Ilman systeemimallinnustakin Delphi tuottaa informaatiota, jota voi järjestää tulevaisuuskartaksi. Tulevaisuuskartta on mahdollisimman vivahteikas, monitasoinen ja navigoitava kartta erilaisista mahdollisista tulevaisuuksista. Tulevaisuuskarttaa voi käyttää yhtä hyvin akateemisiin tutkimustarkoituksiin kuin rationaalisen päätöksenteon tarpeisiin. Kuten kaikessa tutkimuksessa, niin myös Delphi-prosessin merkitystä lisää se, että siitä nousee uusia kysymyksiä ja tutkimusideoita. Suomi on monella lailla ainutlaatuinen, jos ajatellaan vaikkapa semmoista kuin väitöskirjoja, jotka on tehty Delphi-menetelmää käyttäen, niin me ollaan kyllä selvästi, varsinkin väkilukumme ajatellen, niin tämmöinen Delphi-menetelmän erityisesti käyttänyt maa. Ja mä sanoisin, että juuri tämän vaikutuksesta meillä on myöskin minun mielestäni paljon niin kuin syvällisempi näkemys kehittynyt siitä, mitä Delphi voi olla. Ja toki sitten maailmalla liikkuu kaikenlaisia menetelmiä, joilla on samantyyppisiä piirteitä, sanotaan johtamiseen liittyen ja organisaatiotutkimukseen ja tällaiseen. Mutta että juuri tämä, sanoisiko, Delphi-tutkimuksen erityinen rooli on ollut kyllä todella vahva Suomessa. No, tätä on tietysti hirveän vaikea nyt sitten määritellä jo senkin takia, että tekoäly on niin avara käsite. Ja me ensinnäkin tietysti se voi tuoda sen, että me yritetään olla ymmärtämässä, mitä se voi tehdä, se tekoäly. Koska se on nyt tietenkin se jonkun mielestä ja monenkin mielestä jonkunlainen ihmiskunnan kohtalon kysymys vähän siinä, mitä ilmastonmuutos on toisaalta. Ja siinä tulevaisuuden tutkimuksen menetelmät ja skenaariomenetelmä ja tämmöinen tulevaisuuskarttojen laadinnan menetelmät on ilmeisen hyödyllisiä. Ja myöskin sitten pohdittaessa sitä, että halutaanko tukeutua sitten jollakin lailla näissä visioissa siihen, mitä tekoäly pystyy tekemään. No, mä en oikein osaa nyt ottaa sitä kantaa, että mitä se vaikkapa niin kuin tekniseen menetelmien tekemiseen tai soveltamiseen vaikuttaa. Että ehkä nyt enemmän pitäytyisin tässä vaiheessa tähän, että mitä me voimme omin nykyisin menetelmiin ikään kuin sen auttaa ymmärtämään sitä tekoälyä paremmin. Niin, tekoälyä voisi tietysti käyttää kahdella tavalla. Tulee mieleen se, että kun rakentaa paneelia näitä tulevaisuuskysymyksiä, väitteitä, niin tekoälyä voisi käyttää louhimaan näitä aineistoja
big datasta ja muusta valtavista tietomassoista, joita on tietokannoissa ja muista, ja ikään kuin sitä kautta löytää ja tehdä sellaista kartoitusta tästä kyseisestä aiheesta. Sitten toinen tapa on sitten siellä prosessin loppupäässä tietysti käyttää tekoälyä näiden tulosten analysointiin, että, mutta nämäkin nyt on tietysti ehkä tulevaisuuden työkaluja, ei välttämättä nyt tänä päivänä niin kauhean yleisessä käytössä. Sijoittamisessahan nyt tietysti on periaatteessa tietysti tärkeää se, että sä ymmärrät toimintaympäristön ylipäätään. Ja siinä tietysti tällainen niin kuin mahdollisuuksien kartoittaminen on epäilemättä niin kuin yksi tärkeä juttu. No sitten on semmoisia tiettyjä menetelmiä, esimerkiksi ollut tämmöinen prediction markets-menetelmä, joka lähtee siis siitä, että mihin tulevaisuuteen ihmiset uskovat siinä mielessä, että he ovat niin kuin tietyllä lailla valmiit lyömään vetoa sen puolesta. Ja sitä voi nyt sitten miettiä, että mitä vahvuuksia tämmöisellä menetelmällä on silloin. Tietysti se, että silloin me ainakin tiedetään, että se aidosti itse uskoo siihen, mitä se on niin kuin ennustamassa. Ja jos se panee vielä suurilla panoksilla, niin sitten se uskoo siihen paljon. Mutta että kuinka paljon se sitten niin kuin ikään kuin riittää siihen, että muidenkin kannattaa uskoa, niin se on sitten oma kysymyksensä. Ja totta kai siihen voisi periaatteessa kytkeä sitten tämmöisen argumentointiprosessin. Mutta että tämmöiseen pelitilanteessahan se voi olla, että jos sulla esimerkiksi on hyvä syy uskoa ja toiset eivät tiedä, miksi sulla on hyvät syyt, niin silloinhan sun kannattaa tällaisessa tilanteessa olla kertomatta. Eli täällä on niin kuin tämmöinen tietynlainen niin kuin, sanoisiko totuudellisuuden optimoinnin kysymys tulee tällaisessa menetelmässä läsnä. Ei se nyt ehkä välttämättä hirveän usein tapahdu, mutta nimenomaan siihen argumentointiin liittyen vois ajatella näin käydä. Me puhutaan silloin tietysti hyvin erityyppisistä tai eri lailla konstruoiduista delfoista, jos me ajatellaan, että tämä joukon viisaus tuodaan. Siis periaatteessahan voidaan ajatella, että tehtäisiin jotain sen tyyppistä, kun esimerkiksi on tämmöinen konsensuskonferenssimenettely, mutta tehtäisiin se tämmöisenä anonyyminä työskentelynä. Eli siinähän on idea, että tehdään esimerkiksi jotain yhteistä kysymystä, esimerkiksi geenitekniikkaa ollaan arvioitu tällä perusteella. Me ollaan koottu semmoinen niin kuin kansalaisia hyvin kattavasti kokoava joukko ja sitten annettu sen ikään kuin resonoida niin, että se tekee jopa tämmöisen julkilausuman, joka sitten tavallaan on se koko ryhmän kanta, josta sen pitää olla vähän niin kuin Paavin valinnassa yksimielinen lopuksi. Että se on nyt yksi mahdollisuus. No sitten ihan toisen tyyppinen mahdollisuus on se, jota nyt voi kysyä, että onko se Delfo tai se oikeastaan suoranaisesti ole Delfo. Tämä on se, mitä me esimerkiksi ollaan tämän Ristolinturin kanssa tehty, eli tässä radikaaliteknologioiden tunnistamisessa, jos on nyt tämmöinen tällä hetkellä suunnilleen 3000 hengen Facebook-sivusto, joka tuottaa niin kuin ehdotuksia siitä, että miten radikaalit teknologiat voisi kehittyä. Ja siinä on sitten niin kuin keskeisenä managerina Ristolinturi, joka sitten tietyllä lailla keskusteluttaa niitä ideoita. No se ei noudata Delfoin perussääntöä esimerkiksi siinä, että nimet tulee näkyviin, eli esittäjien nimet näkyvät. Mutta siitä sitten yritetään niin kuin ikään kuin vetää yhteen tällaisia. Näitähän on paljon menetelmiä, joissa on vähän niin kuin veteen piirretty viiva, kutsuuko tätä Delfoiksi vai. Mutta esimerkiksi tämä nyt ei, siinä mielessä ei ole Delfoi, koska se on kuitenkin ne ihmiset toimii nimellään siinä. Tällainen joukkoistaminen tietysti soveltuu Delfoihin ja tässä on varmaan kysymyksen taustalla ollut myös, täytyy luntata tällainen joukon viisaudesta puhunut Suro Veitsi niminen henkilö, mutta hänellä siis on kolme tällaista teesiä, että sen joukon pitää olla monimuotoinen ja riippumattomista henkilöistä koostuva ja sitten hajanainen. Nämä on ne hänen käsitteensä
Kyllä nämä tietysti tuohon Delfoihin soveltuu ehkä tuo riippumattomuus käsite, mikä hänellä on, niin on vähän erilainen kuin Delfoissa perinteisesti, koska Delfoi perustuu myös siihen, että panelistit myös kommunikoi keskenään tai kommentoi toistensa ajatuksia. Ja tässä Surovicin ajattelussa tämä riippumattomuus tarkoittaa sitä, että nämä joukkoistuspanelistit on täydellisen riippumattomia toisistaan, eivätkä tiedä toisistaan yhtään mitään, eivätkä myöskään kommunikoi. Survey-tutkimusten tietysti käytetty, jossa Delfo ja survey-tutkimus perinteisesti on poikenneet vahvasti. Että tällaisessa joukkoista valtavien suurien massojen Delfoissa, niin tietysti haastavaa on sitten se, että koska siinä mitä suurempi joukko, niin sitä suurempi mahdollisuus ja todennäköisyys on sillä, että ne arvokkaat tulevaisuusajatukset hukkuu sinne suuren massan alle ja tavallaan sitä haastavampaa, mitä suurempi joukko, sitä haastavampaa on ikään kuin löytää sieltä ne arvokkaat, ehkä erilaiset tulevaisuusajatukset kuin pienemmän paneelin kohdalla. Delfoin taustaideoita. Delfoissa on kaksi keskeistä toimijaa ja monta idealainaa filosofeilta antiikista nykyhetkeen. Maustetaan Delfoi-prosessi tukeutuen näihin ajatuksiin ja niiden esittäjiin. Manageri vastaa tarkasteltavan ilmiön käsittelyn suunnittelusta, toteutuksesta ja raportoinnista. Managerin taidoista ja aktiivisuudesta riippuu, kuinka hyvin paneeli oppii oppimaan, vuorovaikuttamaan keskenään, jakamaan vanhaa ja muodostamaan uutta tietoa. Managerin valinta on se, ohjataanko paneelia pyrkimään yksimielisyyteen, eli konsensukseen, vai pyritäänkö tuottamaan mahdollisimman hyviä argumentteja monenlaisten tulevaisuusvaihtoehtojen puolesta. Managerin ja paneelin roolit ovat valmiina, mutta lopputulos ei. Tulos syntyy vaiheistetun prosessin kautta, jossa käynnistävä osa on kuuma kysymys tai useiden kysymysten joukko, eli kysely. Managerin tehtävä on laatia tällainen inspiroiva, avoin tulevaisuuskysymys, joka tekee selvän eron siihen, mikä on tilanne tällä hetkellä. Esimerkiksi teesi, Berliinin ja Helsingin väliset lennot hoidetaan sähkölentokoneilla vuonna 2035, on kiinnostava muutenkin kuin teknologia mielessä. Se tuo ilmastokeskusteluun uusia sävyjä. Tässä esimerkissä toteutuu yksi Delfoi-metodin keskeinen funktio. Kiistakysymystä käytetään tulevaisuudessa ja sitä kautta tuodaan nykyhetkeen uusia näkökulmia. Hyvä kysymys on yllättävä ja jakava. Sellaisen kysymisen mestari oli Sokrates, jonka metodin tunnemme Platonin dialogeista. Sokraattinen manageri saa kysymyksillään paneelin tutkimaan ilmiötä tavalla, jossa keskustelun myötä ensimmäisenä mieleen juontuva selitys osoittautuu säännönmukaisesti virheelliseksi tai riittämättömäksi. Tämä johtaa uudelleenarviointeihin ja uusien ratkaisujen etsimiseen. Sokraattinen lähtökohta tekee Delfoista myös pedagogisen työkalun, jolle olisi käyttöä kouluissa. Sokrateen kysymykset kohdistuvat ajattomiin käyttäytymisen ja moraalin ilmiöihin, kun taas Delfoissa kohteena ovat ilmiöt tulevaisuudessa. Ilmiöt ovat toki olemassa ainakin alkutiloina jo nykyhetkessä, mutta niiden tuleva kehitys on tuntematon ja avoin. Siinä mielessä niistä ei ole varmaa tietoa, joka on tieteellisen tiedon tärkein kriteeri. Silti tulevaisuus vaikuttaa antipaattisesti, eli ennakointina, monella tavalla siihen, miten me nykyhetkessä toimimme. Tulevaisuuteen kohdistamme sekä suunnitelmia että päätöksiä. Tulevaisuus vaikuttaa meihin myös tavoitteina, toiveina ja pelkoina. Vaikutus on todellinen ja johonkin tarkkuuteen asti myös mitattava. Toki meillä on myös varmaa luonnontieteellistä tietoa tulevasta, joskin siitäkin osa muuttuu kompleksisuuden kautta laskennalliseksi ja epävarmaksi, kuten sään ennakoimisesta tiedämme. Filosofi Ilkka Niiniluoto on käsitellyt tulevaisuuden tutkimuksen tieteen filosofista asemointia useissa kirjoituksissaan, jonka suuntaviittojen mukaisesti argumentatiivista Delfoi-metodia on tässä videossa esitelty ja käsitelty. Palataan prosessiin. Manageri rekrytoi paneeliin tarkasteltavan ilmiön asiantuntijoita ja intressiosapuolia monipuolisesti niin,
että kaikilla keskeisillä näkökulmilla on paneelissa edustus. Valinnassa managerilla on apunaan matriisi, jonka toisena muuttujana ovat asiantuntijuusluokat ja toisena asianosaisuudet eli intressit. Valinnassa ei ole kyse kvantitatiivisen tutkimuksen mukaisesta otoksesta, jossa muodostetaan perusjoukon, vaikkapa väestön, tunnusmerkkejä vastaava osajoukko vastaajia. Sen sijaan voidaan ajatella, että kyseessä on otos lainausmerkeissä siitä, mikä on perusteltujen näkemysten kirjo ilmiöstä ja sen kehittymisestä. Moniäänisyys eli polyfonia on termi, jonka venäläinen kirjallisuuden tutkija Mihail Bahtin on tehnyt kuuluisaksi. Bahtin analysoi Dostojevskin tekstejä ja löysi niistä polyfonisen rakenteen, joista elämän monimuotoisuus välittyy koko monimutkaisuudessaan. Paneelin rakentamisessa toteutetaan samaa polyfonisen rakenteen ideaa. Kaikkien tunnettujen itsenäisten äänien edustajat kutsutaan tarkastelemaan ilmiötä. Polyfoniaan perustui myös Surovichkin kuvaama joukon viisaus, jossa toisistaan riippumattomien oma-äänisten havainnoitsijoiden ja havaintojen kautta lähestytään oikea vastausta moniin ilmiöihin. Siitä on tosin vähän havaintoja, kuinka hyvin tai huonosti joukon viisaus kykenee tunkeutumaan tulevaisuuteen. Delfoissa manageri kutsuu panelistit vastaamaan kysymyksiin anonyymisti, niin, että siinäkin suhteessa ensimmäinen kanta muodostetaan itsenäisesti tietämättä, mitä muut vastaavat. Määräajan jälkeen manageri avaa kaikki vastaukset reaaliaikaisesti näkyviin, mikä mahdollistaa toisten kommenttien kommentoinnit. Se on edellytys sille, että prosessi dialogisoituu seuraavassa vaiheessa kahden tai useamman panelistin väliseksi keskusteluksi puolesta ja vastaan. Monen välistä Delfoi-keskustelua voisi kenties kuvata termillä trialogi. Vaikka kaikki vastaukset avataan reaaliaikaisesti näkyviin, niin vastaajien anonymiteetti säilytetään. Panelistit ovat kuin orkesterin soittajarekrytantit, joiden valinnasta tiedetään, että naisten osuus lisääntyy, jos koesoitto tehdään verhon takana. Bahtinin polyfonia-käsite liittyy dialogisuuteen, joka Bahtinin yhteydessä tarkoittaa arkikäsitystä laajempaa vuoropuhelua ihmisten lisäksi myös aikaisempien omien käsitysten ja tekstien kanssa. Delfoissa dialogisuutta on mahdollista tarkastella myös Martin Buberin dialogifilosofian käsitteen. Buber esittelee kaksi perussuhdetta, minä-sinä ja minä-se. Jälkimmäinen kuvaa objektiin suuntautunutta suhdetta, jossa subjekti havaitsee, tuntee, kuvittelee, tahtoo, aistii tai ajattelee jotain. Minä-se-suhde on intentionaalinen suhde, joka lähtee subjektista, eli panelistista, ja kohdistuu objektiin, eli ilmiöön, jota panelisti havainnoi, luokittelee ja analysoi. Ihmisten välisessä minä-sinä-suhteessa on dialogista molemminpuolisuutta, joka toteutuessaan mahdollistaa yhteisen oppivan suhteen muodostumisen tarkasteltavasta kohteesta. Molempien Buberin sanaparisuhteiden muodostumista edistetään Delfoissa iteroimalla ja ruokkimalla dialogia uusilla kysymyksillä ja kierroksilla. Niiden avulla ilmiön tarkastelu syvenee ja joissakin tapauksissa myös laajenee. Keskustelujen myötä paneelin on mahdollista transformoitua pelkästä olemassa olevan tiedon keruuyhteisöstä uutta tietoa muodostavaksi ja jakavaksi yhteisöksi. Sellaisena se lähestyy Jürgen Habermasin kommunikatiivisen toiminnan teorian ideaalia, jonka ydin on siinä, että järki syntyy ja kehittyy henkilöiden välisen viestinnän rakenteissa, eikä ole niinkään yhteyksissä ihmisen staattiseen tietoisuuteen tai todellisuuskäsitykseen. Tietoisuutta vääristävät historiallis-yhteiskunnalliset ehdot ja intressit, joiden hierarkiaa Habermas kuvaa teknisen, hermeneuttisen ja emansipatorisen tiedon intressin käsitteillä. Delfoissa pyritään avaamaan kaikkien tiedon intressien lukkoja.
Yksinkertaisinta on vastata teknisen tiedon intressin haasteisiin, koska niihin vastaus löytyy empiirisanalyyttisistä tieteistä, jonka kovan ytimen muodostavat luonnontieteet. Hermeneuttinen intressi rakentaa ymmärrystä ja kulttuuristen symbolien tulkintaa, joka selittää ihmisten sosiaalistumista yhteiseen merkitysjärjestelmään. Emansipatorinen intressi liittyy Habermasilla ihmisten vapauttamiseen perinteen ohjaamasta ajattelusta ja olemisesta. Se koskee myös ihmisen vapautumista ennalta määrätystä olemisen tavasta, mikä on erityisesti tulevaisuuden tutkimuksen kannalta vaikea, mutta samalla myös tärkeä rasti löydettäväksi. Edellä kuvattujen filosofien johdatuksella ja Delfoin opastamana voi pyrkiä ainakin näennäisesti kahteen vastakkaiseen lopputulokseen. Moderni Delfoi mallinnettiin tilanteisiin, joissa oli tarpeen saada monipuolista tietoa ja näkemystä asiaan, josta on kyettävä tekemään lyhyessä aikaikkunassa päätös. Sellaisia tilanteita tulee eteen kriisitilanteissa, eikä ole sattuma, että malli kehitettiin 1950-luvulla RAND-instituutissa, joka on Douglas Aircraft-yhtymän perustama think tank Yhdysvaltain puolustusvoimien tarpeisiin. Metodi kehitettiin ennakoimaan etenkin teknologiakehityksen vaikutuksia sodankäyntiin. RANDissa Delfoilla pyrittiin Delfoi-kierrosten myötä lähentymään konsensusta. Monesta näkökulmasta aikaansaatu konsensus on rationaalinen reitti hyvien päätösten tekemiseen. Hyviä päätöksiä voidaan tehdä silloinkin, kun Delfoissa tavoitellaan erilaisten tulevaisuuksien tasa-arvoista käsittelyä, riippumatta siitä, kuinka todennäköisinä tai toivottavina niitä pidetään. Tyypillinen monien tulevaisuuksien kartta koostuu skenaarioista, joita voi pitää tulevaisuuden käsikirjoituksina, jotka eivät sisällä vain lopputilan kuvausta, vaan kertovat myös reitin, miten nykyhetkestä sinne kuljetaan. E-Delfi 2020. Suomessa on kehitetty maailmalla harvinainen Delfoi-verkkosovellus, joka tukee sekä konsensus- että dissensus-Delfoin käyttöä. Markkinoilla on muutamia konsensus-Delfoi-ratkaisuja, mutta ainoastaan kaksi sovellusta operoi moniäänisen paneelin avulla kohti useiden tulevaisuuksien potentiaalin tutkimista. Toinen niistä on YK:n Millennium-yliopistossa kehitetty Real-Time Delphi ja toinen eDelphi-ohjelmisto. eDelphi www.edelphi.org on avoimen lähdekoodin verkko-ohjelmisto, joka mahdollistaa Delfoi-menetelmän käytön kaikissa variaatioissaan. Ohjelmiston ensimmäinen verkkoversio julkaistiin vuonna 1998. Sen suunnittelusta ja toteutuksesta vastasivat Turun kauppakorkeakoulun tulevaisuuden tutkimuskeskus, Otavan opisto ja Metodics Oy. Nykyään ohjelmistoa ylläpitää ja kehittää Metodics Oy, jonka tukena on laaja 1000 hengen kehittäjäyhteisö. edelfoi.ning.com. Koodista vastaavat mikkeliläiset ohjelmistotalot Metatavu Oy ja Mindhive Oy. Delfoi-koulutuksesta on jo 20 vuotta vastannut Otavan opisto, nykyiseltä nimeltään Otavia, www.otavia.fi. Englanninkielinen eDelfi on käytössä yli 30 maassa, Euroopassa, Pohjois-Amerikassa, Australiassa, Afrikassa ja Aasiassa. Delfoi-videon tueksi on kirjoitettu artikkeli, jossa on myös perusteellinen ohjeistus eDelfin käytöstä.